kauppakeskus Itis ja pikaruokaketju Kentucky Fried Chicken eivät oikein hyväksy sitä, että ravintolan edessä seisoo ja puhuu ikäviä asioita eläinteollisuudesta. Ja mä ajattelin kokeilla semmoista, että mitä jos mä menen ravintolan eteen enkä puhu. Thank you.
tarttumaan hiukan kauemmaksi. On vapaus ilmaista mielipiteensä, mutta valitettavasti ei voi tässä tapahtuma-alueella. Ole ystävällinen ja siirry joko ulos tai sitten riittävän kauas kuulemme. Kiitos. Tapahtuma-alue päättyy tuonne Hesburgerin kulmalle. Olen pyytänyt, joo, se on vain odotusta varten, se ei liity tähän tapahtuma-alueeseen. Ole ystävällinen, poistu kauemmaksi. Kauppakeskuksen alueella mielenosoituksiin muihin tällaisiin täytyy pitää erikseen kauppakeskuksen johdolta. Kauppakeskuksen johdolta on tullut meidän tietoon, että mielenosoitukset, mutta vastaavat voi hoitaa Tallinnan alueella. Siellä on varattu sinne alue, mutta tässä ei ole siirry vaan. Joo, no ole hyvä vaan. Älä tapa kanoja. Vittu, miksi siellä on tuollainen teippi? Mistä meni se vielä? Kato. Mä kuulin sun näkkärin kattoa.